Viikon huippukäyttäjä. Mutta nyt on näin julmasti käynyt, että me ei löydetä huippukäyttäjää. The Lost Ark of huippukäyttäjä. Mutta me kirjoitettiin siitä laulu. Me kirjoitettiin siitä ihan mieletön laulu. Sen nimi on Huippukäyttäjä hukassa. Huippukäyttäjä on hukassa, ja silloin purkasale tukassa. Meillä on täynnä työn alla kassa. Me ryömitään vaan rahassa. Hei, meillä on huippukäyttäjä hukassa. Silloin varmaan sormenpäät kakassa. Ehkä se on Intiassa vessassa, missä ei oo paperia edes teetä. Mut kyllä siellä teetä on. Kyllähän Intia on valtavan nation. Siellä on teetä vaikka muille jakaa. Mut ei oo paperia edes teetä. Mä laulan vaan, joo. Huippukäyttäjä hukassa. Onks kaikilla purkkaa tukassa? Me ryömitään rahassa. Mut sua ei kiinnosta. Mä pyydän vaan sisältöä. Mä sanon sulle evilstä, koska se rimmaa. Mä pyydän vaan sisältöä. Ja eiks maito oo mölö? Joo, mä sanon vaan huippukäyttäjä hukassa. Niillä on varmaan rastoja tukassa.